Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Minkä teet? Tee se tervan kanssa. Vesi on vanhin voitehista. Jokin aika sitten tervasta alettiin puhua myrkkynä. Oudompaa lienee se, että normaali juomavesikin on kuulema vaarallista ilman erikoiskäsittelyjä. Päivä päivältä saamme enemmän tutkittua tietoa siitä, kuinka terveyteemme vaikuttavat energiat virtailevat kivissä, kynttilöissä ja asunnoissamme. Voit hoitaa kiteillä kolmatta silmääsi, tappaa sähköllä loisia ja helpottaa joulustressiä työntämällä palavan kynttilän korvaasi. Järkeä vai ei? Yksi mahdollisuus on kysyä neuvoa skepsikseltä. No, kun sitä semmoista huuha-asiaa rupesi tulemaan vähän niin kuin kaikista tuuteista tuossa 70-luvulla, niin silloin syntyi semmoinen ajatus, että täytyisi saada tämmöinen rationaalisuuden puolustaja tänne Suomeenkin, niin kuin Amerikassakin on. Ja silloin se perustettiin. Meillä on semmoinen maailmanlaajuinen salaliitto, jonka periaate on 2×2=4. Ja kaikki, jotka sen uskoo, niin ne on skeptikoita. Pääsisikö Johan F. Grön skepsiksen jäseneksi? Joo, kyllä. Heti kun se sanoo, että aprillia, niin me otetaan se mukaan. Mitä on huuhaa? Sitä on vaikea määritellä. Ehkä voisi sanoa, että se on pseudotiedettä, jolla yritetään A väittää, että se on tiedettä, tai sitten B vielä rahastaa, niin ehkä se olisi sitä huuhaata. Missä menee mielestänne harmittoman ja kyseenalaisen huuhaan raja? No, se menee siinä korvauksen suuruudessa ja sitten taas toisaalta siinä, että väitetäänkö sen parantavan esimerkiksi ihmisiä todella. Lähdin kokeilemaan, miltä tuntuu olla reikihoitajan käsittelyssä. Vaihtoehtohoitoja ammatikseen antava Anu Vyskiel oli lukuisista alan taitajista ainoa, joka suostui haastateltavaksi. Annat ammatiksesi enkeli- ja regressioterapiaa, reikihoitaja sekä tulkitset ihmisten elämää tarotkorttien avulla. Tällaisia asioita skeptikko pitää hirveänä huuhaana. Mitä itse ajattelet, mitä saat aikaan, mitä asiakkaissasi tapahtuu? No, nämähän on kaikki hoidot erilaisia erilaisille ihmisille, erilaisiin elämäntilanteisiin, että niitä ei pidä sekoittaa keskenään. Että esimerkiksi tarotkorttien avulla keskustelemalla asiakkaan kanssa voidaan nähdä asioita positiivisemmassa valossa ja nähdä ne mahdollisuudet vaikeissa elämäntilanteissa. Reikihoidolla taas tuodaan rauhallisuutta, se on erittäin hyvä esimerkiksi masennukseen. Löytämään sisäistä voimaa ja hyvää oloa. Ja enkelihoito, se on vähän semmoinen niin kuin hemmotteluhoito, että siinä syvärentoutuksen kautta koetaan enkelikokemus, mikä itse ehkä on vaikeampi päästä siihen semmoiseen meditatiiviseen tilaan, että se on mahdollista. Ja siinä sitten kylvetään siinä valossa ja hyvässä olossa. Tuolla on hyvin paljon väärinkäsityksiä, ennakkoluuloja, mitkä ei perustu mihinkään todelliseen. Esimerkiksi se, että reikillä ei paikata hampaita. Se on hirveän tärkeä tieto, ettei tämmöisiä harhakuvitelmia ole ihan turhaan. Ja sen kautta sitten kuvitella, että kaikki on huuhaata. Totta kai, jos on fyysisiä selkeitä oireita tai ihminen vaikuttaa jotenkin epätasapainoiselta, niin en lähde missään nimessä antamaan mitään diagnooseja. Se ei ole mun tehtävä ollenkaan, mutta voin kauniisti sanoa, että kannattaisi ehkä kääntyä lääkärin puoleen. Mun mielestä vähätellään sen tärkeyttä, että uskoo ja haluaa parantua. Ja haluaa, että asiat lähtee sujumaan paremmin. Se on avain kaikkeen, että mitä siellä sisällä tapahtuu siinä ihmisessä itsessään. Olisin hieman varauksellinen semmoisiin, jotka lupaa parantaa kaiken. Paraneminen lähtee ihmisestä itsestään. Mikään ulkopuolinen ei voi luvata, että sinä paranet. Se kai koko ajan on leviämässä semmoinen yleishuuhaa, koska
kilpailu on silläkin puolella kova. Mutta tietysti semmoinen huolestuttava askel on sitten se, että jos ruvetaan korvaamaan näitä vaihtoehtohoitoja oikein Kelan rahoista, niin kun tuolla Euroopassa on kova paine olemassa, niin silloin tietysti herää kysymys, että onko kaikki oikein, että niitä vähiä rahoja käytettäisiin semmoisia. Pitäisikö Kelan korvata esimerkiksi enkeliterapiaa? No ehkä tämmöinen enkelihoito ei, koska se on ennemminkin semmoinen hemmotteluhoito tuo, mutta kyllä mun mielestä akupunktio, vyöhyketerapia, kiropraktikot vois kuuluakin sen piiriin. Semmoisen rajanvetäminen on hirmuisen vaikeaa. Nythän on tekeillä puoskarilain kovennus, jolla sitä rajaa yritetään vähän saada aikaan, mutta kun itse olen sekä hypnoosin että suggestiotekniikoiden kanssa ollut tekemisissä, niin kyllä sitten loppujen lopuksi on hyvin vaikea sanoa, että mikä se paransi. Vaikka en hoidon aikana tuntenutkaan mitään yliluonnollista, oli rauhoittava ja rentouttava kokemus ehdottomasti 20 euron väärti. Kertokaa esimerkki huuhasta, jota ihan yleisesti pidetään todistetusti totena. Kaivon katso. Suomessa se on helppo niitä kaivoja katsoa, kun joka puolella pohjavesi on yleensä aivan muutaman metrin syvyydellä. Suomihan on siitä erikoinen maa. Taipuuko varpu? Kyllä sen saa taipumaan, kun vaan antaa tarpeeksi hyvät suggestiot. Kun se tuli Pohjoismaihin joskus 1700-luvulla, niin sillä haettiin muun muassa malmeja. Ja haetaan tänä päivänäkin. Ja välillä haettiin Ranskassa myöskin rikollisia. Ja sitten kun yksi löytyi ja telotettiin, niin sen jälkeen todettiin, että jos ei me kuitenkaan nyt ihan tällaista käytettäisi enää. Mitä skepsiksellä on tarjota sellaisille ihmisille, jotka pystyvät tuottamaan yliluonnollisia asioita? Voidaan tarjota mittaustavat tai varmennuskeinot, jotka toteavat, että se joko pitää paikkansa tai ei. Jos se pitää paikkansa, niin sittenhän meiltä saa kauheasti rahaa. Sillä rahalla voi ostaa lipun Amerikkaan ja sieltä saa randilta sitten $1,000,000. Kertokaa käsityksenne tällaisista ihmevälineistä, joiden jälleen myyjä sai vuonna 2003 skepsiksen huuhaa palkinnon. No, ensinnäkin niille luvataan vallan hurjia väitteitä. Ne pystyy parantamaan jopa kaikki sairaudet. Ihan syövästä aitsiin. Tämähän on eettisesti väärin. Eihän lääkeaineitakaan saa mainostaa semmoisella periaatteella, että tämä ihan varmasti parantaa. Tämä suorastaan rikkoo lakia, tämmöinen mainonta. Ensimmäisenä myydään tämmöisiä Green Aid-säteilysuoja, jotka suojaa radioaktiiviselta säteilyltä, tietysti kännykkä, tukiasemien säteilyltä, niiden aiheuttamalta stressiltä. Vaikka se todellisuudessa kyseessä on ihan pelkkä pahvilevy, johon on sitten vihreä kahdeksikko kuvio laitettu, ja ne maksaa sitten jopa satoja euroja. No sitten on tämmöinen Super Zapper Deluxe-niminen laite, joka parantaa kaikki sairaudet. Se on pieni laatikko, josta saadaan ulos sähkövirtaa 12 kHz taajuudella olevaa kanttiaaltoa, ja se sitten kuulemma tappaa ihmisessä olevat loiset. Kaikki sairaudet aiheutuu loisista ja myrkkyjen yhteisvaikutuksesta, ja sitten kun tästä Zapperia käytetään, niin sitten ne loiset kuolee ja parannut sitten ihan varmasti. Nyt joulun aikaan on liikkeellä paljon valepukkeja. Mitä skepsiksen suorittaman pukin aitouskoe pitäisi sisällään? No, pukkia pitää ensin vetää parrasta. Ja jos se huutaa jonkun marketin nimen, niin silloin se on valepukki. Mutta sitten jos se sen testin läpäisee, niin sitten voi vaan todeta, että kyllä se saattaa olla ihan oikea. Pukista on tuhansia luotettavia silminnäkiä elämyksiä, eli ei se voi olla ihan väärää. Jos kerta elämys on todellinen tapahtuma, niin silloin pukki on myöskin todellinen. Ongelma on se, että se samaan aikaan on hirmuisen monessa paikassa, mutta jos se kvantitetaan, niin kuin kvanttifysiikka, jota minäkin olen opiskellut, niin sanoo sen, niin silloin se voi samanaikaisesti olla miljoonassa paikassa yhtä aikaa, ja kumminkin se on se yksi pukki. Uskotteko te ihmeisiin? Kyllä. Esimerkiksi semmoinen ihme on, että tavallinen paperi, tuommoinen A4, niin se jatkuvasti
kertautuu ja kertautuu ja kertautuu. Se täyttää kaikki mahdolliset paikat, niin kuin tässä ympärillä esimerkiksi pöydiltä näkee. Mutta ihme on sitten se, että jos sille paperille painetaan semmoisia kuvioita, jotka tekee siitä rahan, niin silloin se välittömästi se itsestään lisääntyminen loppuu siihen ja se kääntyy aivan päinvastaisesti. Ja siinähän on ihmettä.